Hello, minä olen Maleskasi 2. Tämä on The Outer Worlds. Ja tällä kertaa mennään tekemään Nyökan Companion Questia. Ja muistaakseni näistä Companion Questeistä sai jotain huikeita bonaria tuohon siihen kompanioniin itseensä. Mutta se, että mikä se bonari oli, niin kuollaksenkaan muista. Mutta hei, se selviää. Saikohan sillä kenties ota sen mukaan sitten tuolle mahdollisesti niin kun, viimeiselle tehtävälle, mikä on semmoinen aika one-way street tyyppinen ratkaisu. Mulla on mennyt tonne, eli plup, vähän fast travelia matkalla, ja niin kuin jokaista alalevuista mikäs toi on, bandiittia tuossa matkalla lähtee tulittamaan, niin. Mutta tää on kuitenkin tässä, mun mielestä me ollaan käyty jo täällä. Jotain hommaahan mä oon täällä varmaan tullut spurdoille, että onkohan täällä enää niinku suuresti ketään jäljellä edes niinku vastaanottokomiteana. Rebecca! Anders! Come on out, Rico! Oohan täällä! Don't mess with us. No, saamarit, niin kun... Jättäkää nyt mullekin jotain. Tää on muuten vähän tällaista niin kuin perässä kävelemistä, mutta oh well. Kyllä musta tuntuu, että mä oon niin kuin täällä käynyt aikaisemminkin, että nyt nää on vaan niin kuin respawneja täällä. Tää nimittäin vaikuttaa sen verran hyvin siivotulta. Elikkä mä oon käynyt täällä aikaisemmin. Näin myös sanoinkin. Eli... Sitten mennään tähän mökkiin, mitä ei ole selkeästi aikaisemmin saatu auki. Hey, take a gander. The door's busted. Rebecca? Anders? You in there? Huh. Rebecca taught me this once. You can jerry-rig these old locks so as they don't open anymore. But we've only ever done that if we're in a real bind. Here, I'll fix it. Mut siis toi sanon aukeaa vielä. Oh no. What did you do? Oh, Nyoka. I'm so sorry. Onks nää nyt niin kun itsarit tehnyt täällä vai? Ba-da-da-da. We're stuck. Se on vaan vuotanut kuiviin. Roido. Mut sitä toinen teki sitten niinku selkeästi itsarit tässä ootellessa. That bitch! They were all set to abandon us! What would Clara say, huh? Every day she'd ask if we heard from you. And she'd have forgiven you! The kid had a soul that made the sulfur smell like roses! Ugh. I'd leave your medallions to rot with you, but... Clara would want to be buried with her sister. At least I know. Ought to have learned by now that getting one's hopes up tends to open them to being dashed across the stars. I hate to say this, but Clara died thinking her sister was still fighting to get back home. I think I'm glad. If she were still alive now, it'd break her to know the truth. Mutta kyllä sä varmaan halusitte huolimatta tietää ihan niin kuin sinäkin. Yeah, maybe. I'm used to disappointment. She was still so naive as to let it hurt her every time it happened. No. Only thing left is to take these medallions home, which means figuring out how to bait the Mana Queen out of our old base. The most pissed off I've ever seen a queen was when a foreign species was on her soil. I'd wager the stench of a primal might do the trick. Might do it? Mutta eikö sun pitänyt tietää tosiaan kaikki? That'd be boring. Half the fun in exploring is the fact that you're on an unknown trail. I've never had the pleasure of hunting primals, but I hear they're all over Scylla. Let's tear a few apart, shall we? I'm sure they've got... Ai vähän edestakas. Fine. Nytten, tässähän niin kuin ihan vastikään tultiin sitä kylältä pois.
Light Machine Gun 2, eikö ne nolla... Hetkinen. Mut sitähän tosiaan mun pitää miettiä tuota taas levelit. No! Persuatti on 100, oliko se siellä, että mä tarviin sen 150 tähän? Tai periaatteessa mä tarviin 117, että mä pääsen 150. Mut sehän riittää, koska parvat on aina mukana, parvat on paras. Long Gunsenkin voisi tietenkin kyllä ehkä spekkaa, mutta sitä science on jo tuossa niin täysillä, että tuo tinkerikosti on jo aika nujerrettu. Engineeringin... Panan persuadeen, että mä haluan ton 150 capin ton bonuksen kanssa, niin elikkä mä tarviin seuraavasta levelistä vielä sen 7 pongoa tohon, niin se on sit sillä taputeltu. Niin sit mulla on niin äärimmäiset niin paskanjauhantat kyvyt. Epic. No sit, oh no, mitähän perkkiä sitä nyt ottais täältä? Kyllä mä tässä kun noita science weaponeita on keräilty, niin noita science perkkejähän vois kyllä ehkä lähteä poimia. Mulla on muutenkin toi science aika korkealla, eikö se näin ollu? Se science. Ja mun mielestä siellä oli joku science-rynkkykin. Toi ei välttämättä olisi niinku ollenkaan kehno. No, kyllä mä teen silleen, että mä otan science weaponin lämää, että voisin jossain vaiheessa leikkiin olla science-mailollakin. Mut joo, tähän tosiaan nyt tarkoittaa sitä, että palataan Skyllalle. Destination reached. Scylla. Hey boss, I want to talk to you. Taas. Hey boss, got a hypothetical for you? You got a friend, see? Somebody you knew when you were growing up. You were close. Then one day, they up and vanished. Oh, huh. 5 years go by, they send you a message out of the aether. What's going through your head? Nättiä, mut mikä sen tytön nimi on? You got the wrong idea, boss. It ain't like that. Guy by the name of Clyde Harlow. He was an old friend of mine. Honestly, he was probably my first and longest friend. I just heard from him. Says he wants to talk to me. Says it's urgent. No, tää on ihan selkeästi tärkeetä, mennään. Figured I should let you know, seeing as we're on Scylla and all. Clyde's got a base on the other side of this rock. I appreciate this, boss. I know you're going out of your way for me. Okei, okay, no, palataan asteen, mutta se mitä mä olen juuri tekemässä, niin mä... Voisin itse asiassa nyt tehdä sellaisen tempoin, että mä otan Nyökan ja Felixin messiin, että mä käyn hoitamassa nämä kaksi asiaa kerralla, kun ollaan tuolla. Haha. Mutta sehän tarkoittaa sit sitä, että Felix tarvii varmaankin uutta mailaa, no ihan selvästi. Laitetaan sille tommonen, ja sit sitä voitais vähän biiffaa. Missä on Light Machine Gun 2 tosta? Olisi muuten kiva, jos tämä näyttäisi niinku kenen inventaariosta mä tätä kattelen, että tää nyt ei maksa suoranaisesti. Hittoikaan ton päivittäminen. 1600 depsua. Onpa muuten kyllä ihan täysin samoissa ton perus Light Machine Gunin kanssa. Et mikä tästä MK2 nyt tekee paremman? Näin niinku ihan identtiset statsit. What the shit? No joo, panna siihenkin nyt jotain modia sitten, niin paitsi mä tarvin eka niitä helkutin modeja. No niin, hyvä homma. Nyt ne on pimpattu, elikkä sit mennään. Elikkä Nyöka ja Felix. Näin. Vitsi, toi on kyllä karmea toi puku. Tuolla pitää tehdä jotain. Toi... Niinku... Tommonen niinku hyvin marjaisen jäätelön, vanilijäätelön värinen loiminen. Ei. Primal glands. Elikkä... Au. Niitä nyt on näemmästi vähän siellä täällä, mutta kaikki kerätään nää tästä niinku komeasti vastapäivää, ja jos ei muuta keksitä, elikkä njom. Jotta, sup.
No mut hei, siitä tota niin... tee jotain. Rohkeeta. Ah, se delasit sillä saman tien. Okei. Okay. No siinä onneksi ihan hirvittävän kauan nokka tuhissu. Tähän tuo oli niinku helppo ja hauskaa. Tarvis mitä enempää kuin yhden. Ja onko tässä härvelissä muuten mitään sisällä? Tätä mä kattelin jo mun mielestä tossa aikaisemminkin, mutta en ollut silleen hirveen vakuuttunut. Onko se niin sanotusti yläkertaa? Onko siellä jotain? Villiveikkaus on, että ei. Ellei tästä pääse sitten jotenkin tosi nohevasti loikkilemaan ineen. Kokeillas. Saatana. Mä otan, että mä tarvin 3 teklandeja. No okei, okay, fine. Sitten jäädä tänne Spurdoille ja sen enempää, vaan siitä lähdetään kipittämään seuraavaa kohdetta kohti. Apinan raivolla. No ei muuta kuin samalla taktiikalla uudestaan peremmälle. Hajo! Noni, säkehän meni oikein näpsäkästi, että kyllä noin niin kun aika kovat on noitten hahmoskillsi. Mitäs täällä on? Koska luola, niin tännehän pitää siis silloin mennä. Maila. Turhaa paskaa. Salutations. This unit's primary function is excavator. Owner, Hephaestus Mining Corporation. Other functions include dialogue, limited current active commands, excavation. That is all. Mitä sä kaivat? This unit is removing rock matter in search of minerals, metals, and other forms of matter designated niin siis, valuable. Eli kaivat. Brevity identified. Affirmative. This unit could discuss excavation at greater length, but does not wish to strain its daily charge. Thank you for your consumer loyalty, Junior. What? Excavator. This unit will store this exchange in its memory banks, always. No ei kai siinä jatkaisin. Tuo varmaan liittyy johonkin myöhempään kestiin, jota mulla ei ole vielä käsillä, joten palataan asteella, mutta nyt ainakin tiedetään, että olet siellä. Mutta tuolla on kuulma apinan perseitä, eli mennään... Oh! Mega Primal! Sit mennään. Kato, ampu vielä ihan suojasta. Olen hämmennys. En tiedä mitä kaikkea nää nyt on. Sure and straight barrel. Okei, okay, ihan asiallinen. Turhaa melemailaa ja helahilpattimia. Eikö tää nyt niinku pitänyt vartioita millekään sen kummallisemmalle asialle? Olen mä nyt kyllä silleen niinku inasen pettynyt. No,
ihan sama, tällä mennään ja sitten mennään siis eteenpäin. Elikkä tuonne parista metriä tota... Oh, I've seen one of these before. This here's a planet maker upper? Terraformer, that's the word. Ought to leave well enough alone. Right. Ihan oikeesti, eikö mulla ole mitään parempaa armoria tuolle? Toi niinku häiritsee minua ihan suunnattomasti. No niin, mulla on itse asiassa on jo itsellä tommonen, niin tota, ton voisi ehkä melkein laittaa Felixille, koska nyt jäbä, please. Sun on 31. No, mutta tällä mennään. Siitä saat joka tapauksessa noita mailapisteitä, niin tota, se varmaan auttaa jo sinua. Ja siitä longans 9, siitä tulee kyllä ihan hirveästi takki, mutta ehkä toi kypärä nyt saa olla, koska se ei niinku näy, koska mä oon laittanut ne kypärät pois päältä. Mitä tältä kaverilta muuten saa bonusta? That's a persuade. Mun ei tarvi laittaa näin yhtään lisää pistettä itse asiassa persuettiin, koska tästähän mä saan jo tota, Parvatin kanssa niin kun, ihan kaiken, eli hetkinen, skills. Anteeksi, kuin hitosti tää... Bonus support per... Dude! No tää nyt oli ihan ensiksikin hyvä tietää. Noita kanssahan saa jotain persuettipisteitä niinku ihan järjettömän määrän. Well then! Ei se Felix ookaan ihan niinku niin turha jätkä, kun mä oon kuvitellut tässä niinku... niinku followerina. Hauska jätkänä muuten, mutta no joo. Hojo! Minkälainen urheilu laittoi tosballot ihan oikeesti, että sinnekin potkitaan? No, totisesti. Se oli jätkät hyvin hoidettu. Nyt meillä on kaikki nämä feromonihärpelit ja tosiaan sit voidaan palata tekemään jotain oikeata juttua. Speak to Nyoka, joka on siinä. Sup. That queen ain't gonna go down easy. I can't wait. What's up? No tota, nää on älejä. Ota ne pois. Outstanding. These ought to be enough. Let's get back to Monarch. There's a place I used to call home. I can get us in the door, but we'll have to shoot our way through the queen's brood to get to the center. We'll set the bait there. Password to the door is Charon. Okay. Ja tota, mikä on Charon? Hayes's idea. Clara, Hayes, Anders, Rebecca, Opal, Nyoka. Charon. He said it was some old myth. Something about death and all the things we killed. Rest of us just thought it sounded cool, so here we are. Okay, let's do it, mennään. Mutta tota, ennen kuin me tehdään se, niin tota... Felixin pitää päästä tapaamaan sen kaveria, koska me nyt kerran ollaan jo täällä. Niin tota... Mistä näet tähän? Eiks mä... Okay, fine, whatever. Heads up, jackass! Anteeksi, mitä tää oli nimetty kaveri? The actual fuck. Fire... Kuppanen pistoli helaa. Well then, don't mind if I do. Onks meillä täällä jotain kivaa? Meillä on tyhjä laatikko. Well then. No tän on pakko olla jotain kivaa. Täällä on valotkin päällä. Ja tän mä oon käynyt jo luuttaamassa. Hyvin hämmentävää. Hetkinen, osoittaako tää, että mun pitäisi mennä takas paattiin? Missä toi kesti oli? Se on landing padilla. Well then. Toi kyllä metkaa, mitä noi kaverit vaan niinku teleporttelee ympärinsä. Tää ohjaa tän, mut miksi? Oh, travel to his landing pad on Skylla. Okei, okay, joo. No tämähän tietenkin auttaa, jos sen lukis oikein. Harlow's base.
Mut sit ennen kuin mennään, niin... Watch your step, Captain. The floor is wet. Sam recently mopped in here. Right. Voinko mä... Mimmoisessa määrässä mä voin... Want to be a brand new you? Skill and perk points. Antaa olla. A respecification machine. Alex installed it himself. Right before he died. Right. No, elikkä Felix ja Nyöka, teidän gängillä mennään, että mulla on niinku tällä porukalla jotain juttelukykyä ihan älyttömästi, että niinku... musta tuntuu, että Parvatille on niinku löytynyt mahdollisesti korvaaja, että tota... Felix, mä en tiedäkään, että sulta saa noin paljon bonuksia. Jealous. Tried to build myself a spot like that once. Didn't work out. Pihvin, sit mennään morjastamaan. Saanko mäkin tommosen paatin joskus? Ja kukas sinä oot? Sulla on varmasti jotain ihan helvetin tärkeetä. No voisin niinkin sanoa. Kaiket, me voidaan vaan todeta, että me ollaan menossa katsomaan Clyde Harlowia. Yeah. The captain said we might be getting a new recruit. That you then? Nope. Sounds like Clyde's jumping to conclusions, but yeah, I'm Felix. You're on a first name basis with Captain Harlow, huh? Alright, go on through. No, hyvä, että käytin tätä keskustelua, mutta onko täällä jotain kivaa poimittavaa? Poimittavaa. Outlaw, Pitäisikö tänne vaan mennä ihan pokkana niin Guns Blazing vai... Nää. Mennään ihan sievästi nyt toi... Miks mä kuvittelen, että siellä olisi joku toinen ovi, kun tässä on niinku nenäneessä ollut koko ajan. Yksi tämmönen, että toink! Mä luulen, että nää pahoittaa ehkä mielessä, jos mä menen vaan niinku ihan suoraan... varastaa näitä kaiken, mutta... Ei se mua ennenkään estänyt. Hyvä homma. Vending machine. Ja näistä nää pahoittaa niin ikään mielestä, no te voi... Mitä jätkät duunaa täällä? Hetkinen. Nää. Tää on kyllä... Noi voi luuttaa ihan vapaasti tosta, että tätä ei voi... Marlow! Harlow! Tähän löytyi! Well, hey there, Hullhead. Clawed your way out of the groundbreaker at long last? Uh-huh. Oh, sorry, were you expecting me to say something? Maybe a long time no see, or a you've aged, old man? No sähän muuttakin hankalaksi. So, you took Felix under your wing. Kept him busy. Good. Kid always needed a place to belong. He kicks things what need kicking, and we look the other way when he starts talking anti-corporate. It's a good arrangement. Hear that, Clyde? I've been making something out of myself. So long as you haven't been making a fool of yourself. I'm sure Felix has no end of stories to tell of your exploits together. I look forward to catching up with the boy. No ihan ensiksikin, mitä me tehdään täällä? I'm working on something. Something big. Something the likes of which Halcyon has never seen. And I want Felix to be a part of my initiative. I'm fulfilling a promise I made to the boy, that one day, he and I would change the colony together. That day has finally arrived. Easy there, Clyde. No one said nothing about throwing in with you. In case you didn't notice, I'm pretty happy where I am. I'm not asking you to walk away from your captain, Felix. But neither should you allow yourself to be controlled by fear. Mitä ihmeen pelkoa? Change is not to be feared. I brought you here because I want to know where Felix's loyalties lie. When the day of our revolution comes, I want to know that I can rely on him. Mitä helvetiä? Ootko sä niinku ihan oikeesti rekryymässä mun kaveria, häh? Sä haluut testasti jollain tavalla? Everyone in my crew proves their loyalty. No exceptions. Not even Felix. I want you to deal with a traitor for me. Name's Trask. Kill him and bring me proof of his death. His ring should do nicely.
Kuka mikä on Traski ja miksen pitää kuolla? Ratted us out to the board. He's been an informant. Has been for years. When he realized I was onto him, he and his little cadre mutinied. Killed five of my own and tucked tail. I don't know where he's hiding, but his wife might. Rosanna. Lives on the groundbreaker last I checked. Ugh. Rosanna knows my crew by name and face, but you're a stranger to her. She'll talk to you. Tähän liittyy jotain, mitä sä et kerro. You think so? Maybe we should have a word with Trask. Get his side of the story first. No ihan selkeästi. You're wasting your breath bandying words with that traitor. But if it makes you feel better, by all means. Remember, I want proof. Bring me his ring. I don't care if the hand's still attached. Here, my token. Think of this as my personal signature. Anyone who knows me by my works will know me by this token. Kuinka hyvin sä tunnet Felixen? Well enough. It's been a few years, but I still remember a thing or two. You had a chip on your shoulder. You'd argue over anything, and you never backed down. What do you mean, had? And for the record, you never could admit when you lost an argument. You see what I had to deal with? Right. Onks mun mitään muuta järkevää kysyttävää? Jotain isoa puuhataan. A revolution is the work of a lifetime, Captain. I've spent my life preparing for the day of Halcyon's reckoning. Everything you see around you is the result of that preparation. A base of operations, loyal soldiers, freedom from the board's oversight. Oot sä niin kun yrittämässä syrjäyttää tämänhetkistä hallintoa? Hardly. The board is rotting from the inside. Tomorrow, next year, a generation from now, eventually the board will fall to pieces. Entropy is the natural state of the universe, Captain. All systems inevitably dissolve. When that day comes to Halcyon, we will be ready. Mutta se ei vieläkään niin suorasti kertonut, mitä se on niin yrittämässä tehdä. Not all revolutions involve bloodshed and fire, Captain. The purest act of rebellion is to live according to one's own means, independent of any masters. One day, when the board is weak and Halcyon vulnerable, we may claim a piece of this system for ourselves. Until then, we bide our time. Fine. Te kaveri lässyttää jotain niin kuin ihan älytöntä. Voinko mä vaan täältä pakittaa suoraan Andrella ja blablabla. Pystyn. Loistavaa. Tätä ei laskettu niin sanotussa sisätilaksi ollenkaan. Selvä. I am a dirty, autonomous digital astrogator, Sam. I haven't cleaned my internals in ages. Can you hardly process the sheer quantity of dust built up in there? Tell me you've seen worse. We'll continue this later. Right. Rosanna, Rosanna, me jätetään tää seuraavaan kertaan. Vitsi, mikä sequel-beitti. Mutta minä olen Maleksi 2, tämä on The Outer Worlds, ja me nähdään seuraavalla kerralla. Me mennään haastattelemaan Rosanna. Eli, tullaan.